Mulla on Albert Vlog, tai se jotenkin sanottuna, sille vaihtopetsejä ja jo aloitetaan, mutta mä en sitten enää vaihe postissa näiden jälkeen, paitsi kun mä oon kommentoinut jonnekin videoihin sillä sosiaalilla kanavalla, ja sitten mä teen videon tällä. On tää punainen magneetti ja hyvä kuntoinen, näin vanhaksi petsiksi. Ja sitten on tämmönen karvapetsi siitä korvista, Tengru. Silloin tosta sitten on tämmönen söpökarhu. Tää on Jessica söpö. Ostin on Kyppätari-Senttilästä. Sitten on tämmönen on söpö. Vielä on tämmönen petsi. Ja sit tämmönen hieno petsi. Tai joku. Ne on ihan tosi hyvät. Ja mä en tiedä, onks nää sun mielestä kivat. Jälkeen vielä aukaa. Eli toivottavasti joku näistä petsistä sulle käy ja niin. Eli moro!